Aika uusi kaivaus, vaikka niin saattaa olla sit vähän herkkä vielä. Saattaa suuttua helposti. Aika vitun megakaivuri, saatana! Hienoa, että mikä on kodemasiina. No, äläs nyt. Äläs nyt suutu mulla. No. Katso tässä. Kauko, et muhun poraa. stoppa et. Oh god, jotain läks irti! Joo, se leijuu tässä. Lähti 3 trusterin palasta. No joo. Mistähän ne läks? Mä tiedän. Täältä. Mikä se irrotti? Tässä ne leijuu. Joo, mä vaan mietin, mikähän sen irrotti? Don't know. Joo, mä tuun ottaa takas ne. Nii. Temppuilet perkele meikän kanssa. Perkele, minun kanssani ei tempuilla tuolla tavalla. Oli tonne päin siis. Okei. Okay. No sitten pistän toho. Toho ja toho. Jos otti hitti toho systeemiin, niin ottaen huomioon, että minä olen kokonaan niin paikannut näitä blokkeja, niin en ihmettelisi yhtään, että lähtisi välillä irti tavaraa. Onko en mä jaksa ruveta heittää tätä kokonaan koko harniskaa. No niin, katsotaan uudestaan. Vittu, tää kaivaa nopeasti! Tästä lähin rupeen käyttää iso moottori näissä pienissä vekottimissa. Ja stop. Hetkinen. Nyt mä tajusin, mitä se saatto pamaattaa irti sit. No? Mä en pääse taaksepäin. Au. Joo. Kyllä. Onks mul... Tarvittaa rakennustarpeet. Meidän sitä on pidettyä poistua tällä hetkellä, koska sit puuttuu noin pakkitrusterit. Ouu. Miksi voi... Miksi tää on keksitty vielä semmoista satanan hitsausrobottia? Nee. Tuossa on kyllä tarpeeksi pituutta tolle systeemille ihan hyvin. Kuusi riittää ihan hyvin.
Se on näköjään pistänyt assemblereihin jo kaikki osa valmiiksi. Joo, ne pitää vaan kasata vielä loppuun asti. Onks täällä jossain loi Aatosa? Tietyy tavaro kestää aina niin kauan itestä rakentuu, niin ajattelin, että me pistän muutamat assemblerit lisää siihen, niin pistetään ne rakentaa niitä raskain, meidän kauiten kestäviä tavaroita. Niin edespäin. Jos kyllä käydään hakemaan vähän näin. Tuu hankkeen itselleni vähän energiaa. Missäs tuossa on muun se ovi? Sen pitäis pysyä hyvin kiinni siinä. Sitten vaan takaisin tuonne minun ohjaamoni. Noin, se tulee nätisti ulos sieltä. Eiku. Joo. Oho. Tässä on vähän ärhäkkävä koti. Kunhan et hajota itseesi nyttynä. No niin, nous taas ylös täältä. Vittu, että se on majesteettisen näköinen. Tää pääsee kyllä yllättävän pitkälle tänne ylöskin kaivamaan. Kuis pitkä sä olet? Hyvä, että sä sai... Sä melkein saisit porattu ton maininkarjakenkin tosta. Onks sitä vaikea ohjata? On tää vähän vaikeaa, kun tää nyt ei tää temppuile väliä. Ohjaaks niinku tota jokaista... miksi tota nyt vois kussua? Kättä. Niinku... Nivel. Niveltä, juu, niveltä. Ohjaaks niinku jokaista erikseen? Me ohjaan sitä kaikkea yhdessä täällä niinku näitten trustereiden avulla. Okei. Okay. No, se on sit vähän parempi. Niin vois kyllä kehittää semmosen jarrusysteemi, ne ei liiku itestä. Niin jotku damperit sinne. Ainoa mitä joutuu ite ohjata sieltäkäsin on se ensimmäinen. Systeemi. Nyt taitaa olla kyllä sen verran syvällä täällä, että voidaan tulla ulos täältä. Nyt tää tuoda tää käsi alas täältä. Siinä on takaankin tommonen kohta. No niin. Ne on uraaniinkin nähtävästi kosketettu. Mielenkiintoista. Niitä on tää alimmainen moottori ainoastaan, mikä pitää itse säätää. Haluatko tulla pieneksi tarkkailijaksi? Joo. Saat ohjata minua, mitä täytyy tietää, että toi ensimmäinen roottori, että kumpaan suuntaan se kääntyy. Okei, mut toi esimerkiksi mun täytyy käydä lataamassa vähän. Lower limit. No, joo. Hetkinen, upper limit. Häh? Okei, mielenkiintoista.
Mä tarkoitan kääntää tot hieman. Tää on kyllä vittu niin majesteettinen vekoti. No niin, tulis kattomaan. Niin. Okei. Mä rupeen kääntämään sitä. Sano mihin päin kääntyy. Vasemmalla. Okei, se kääntyy liian nopeasti. Ai. Se pysähtys. Hyvä. Se pysähtyi kiveen. Ei mennyt mitään rikki. Ei. Ei näytä menevän rikki. Painaaks liian vähän? Ei se iskeyty niin kovaa voimaa, nähtävästi. Ei näy ainakaan mitään rikki näistä. Eiku. Se sais kyllä aika paljon hitaammin liikkuu. Tost kohtaa pamahti muutaman tämmöstä. Light armor blokki vai? Jep. Vedetäis nää kuntoa tästä näin, niin ehkä se kestää seuraava. Nyt toi mining karja, että saa kyllä mennä muualle tästä näin. Otaksenko toisen keltaisen aluksen ja sen maininkarreaken, niin liikutetaan nää vähän kauemmas tästä. Kaivaa salustoa. Me vien nää tonne noin, missä... Mihin ajattelin tehdä sen meidän seuraavan beissi? Tai main beissi. Odotas hetki, mä hyppään tähän. Joo. Miten nää omat pelittää? Tai mistä ootte saanut näitä? Nää on noin, mitä tuo liikkuu itsestä. Kävitte vaan ryöstämässä. Joo. Tähän saa tulla meidän primary base. Mitä helvettä mä pääsin tänne sisään? Noin. Sitten vähän. Seuraatko sitä Doom Train Mironi? Sinne käy viemässä ne. Siellä on hyvä. Miten nää ehkä toimii? Miten nää toimii? Mitkä? Nää alukset vai? Niin. Nää vaan liikkuu. Nää vaan menee paikasta toiseen. Onks näistä mitään erityistä? Ei. Nää on niinku vaan niinku semmosia ryöstettäviä systeemejä. Tehty niinku sitä varten, jos haluaa ryöstellä. Testailla aseita ja niin edespäin. Näissähän on jotkut aset kiinni, mutta ei täällä ole missään semmoista ikonia, että sen saisi käyttää. Ei, noin on turre, ettei niitä pitäisi automaattisesti ampua, jos niissä on paukkuja. Mut en tiedä, toimiiks ne vielä tässä näin. Katsotaas vähän, missä se hole on, mihinkä me kaivoin. Täällä. Kyllä se aika... nätin jäljen kyllä tekee. Oliko se tossa noin vai oliko se joku toinen kohta? Ei. Kyllä se tossa. Mä asteroidin sä nyt tulet. Mä oon nyt täällä meidän kaivauspaikalla. Ai joo. Tossa oli toi. Kyllä se hyvin nätin jäljen kyllä tekee kaivaessa. Niin. Mennäs takas tonne. Noin. Noin. Tämmösen vekottimenkin kanssa saa vaan opetella käyttämään, tai niinku liikkumaan silleen, että no kaikki kädet liikkuu just oikealla tavalla.
tää ei oo niinku automaattinen, tää on... miten mä tän sanoisin? Se on stationary... handrilli. Tää niinku vähän vois niinku kuvitella sen normaalin käsiporana tän vekottimen, mut niin... Joo. Vähän robotikki. Ei täällä ole missään semmoista... Mä tullaan on Medical Station. Tää ihmettelen kyllä, miten tää etenee niin saatanan kovaa tahtia. Ei tän pitäis mennä niinku kaivaa noin nopeasti. No eikö se vaan hyvä oo? Oo, mä ihmettelen vaan... Mistä se johtuu? Et vetääkö se oikeesti koko tän beissin virrat tähän vai miten? Voi paska! Meitäkin on tossa yksi pora. Mitä? Yksi pora irtos. Terä. Voi Jesus. Apua! Äkki! Pysähdy! Anna sun mineraalit! Noi, kaikki on ja sit... No jaa, menkööt. Se on vaan muutama resurssi, that's it. Tää rakentaa uudestaan se vaan sinne. No mä nyt grindasin sinne ihan. Joo. Mä voin rakentaa näistä osista siihen uuden. Mistä se ei ole tuolta? No mä ihmettelen vaan mistä kohtaa se läks... Aa, tosta kohtaa! Täältä. Alan nurkasta. Se katkes tosta näin. Pitääks noit light armor blokkeja vähän vahvistaa vai? Joo. Nähtävästi pitää. Mises? Mitähän oli tästä annettu toi pora? Jos mä nyt löydä sitä. Tosa. Tää pora sinänsä toimii moitteettomasti. Pitää vaan fiksata tää, niinku nää loput armorit loppuun asti. Ainakin nää reuna ja kaikki nää, missä nää yhdet on kiinni, niin ne ainakin pitää, koska ne ei saisi irrota. Tiedätkö sä muuten minkä takia mä tein sen silleen, että se on toi tuota iso blokki tossa noin, mikä tää on kiinnitetty tälleen? Missä siinä on iso blokki? Tutki. Tossa on. No, kerro sen, toki. Sen takia, että se ei heilu. Aa. No porat ei heiluta sitä, kun niissä ei ole niin paljon voimaa, että se heiluttaa tuommoista isomassa. Nyt mä tiedän, minkä takia tätä ei pysty kääntämään ton poran kanssa. Niinku ohjaamon kautta. No? Sen takia, koska mä oon laittanut sen gyroskoopin tonne toiseen päähän. No on ihan hyvä vaan, että sen pitää manuaalisesti käydä kääntämässä. Hyvä vaan fiksailla tätä. Kattelin vähän niitä porienkin, niiden inventoriin, niin aika hyvin ne on lähtenyt tuottamaan jo. Jos haluat, niin sä voit rakentaa itsellesi semmosen pienen transporttialuksen. Sitä varten, että ruvetaan kuljettaa niitä rakennustarpeita sit sinne primary baseen. Okei. Me veikkaan, että sä haluat varmaan aika kaivaa tai räjäyttää vähän tilaa sinne. Ehkä. Mm.
Noin noin. Voisi jatkaa täältä. Tota lattian tekoa nyt joka. Joo. Niin et saadaan ainakin ensin tää mining outposti valmiiksi. Mm. Rakensit sen mukaan ne assembleritkin valmiiksi? Juu. No siinä meni, siinä ei mennyt kauan. Hyvä fix tänne poriikin ihan varmuuden vuoksi, jos ne tarvitsee vähän fiksausta. Tääkin muuten tehdä silleen, että sit kun me tehdään sitä primary base, niin aloitetaan suoraan hangaarin ovesta. Joo. Ensimmäinen hangari, sisään tulee aula, mikä saa olla kyllä aika iso. Ai niin, yksi uusi juttu, mikä tähän oli, noi lasiblokit. Jep. Se on hauska. Meinaan, jos sä haluut, niin mä voin tehdä semmosen aika monimutkaisen oven siihen. Osaatko sä tehdä semmosen ison nosto-oven? Joo, nosto-oven. Mm. En pelkkää semmoista rotaattoriovea, että se vaan niinku aukee silleen niinku vimmi, vaan semmonen nosto-ovi. Siisti. Se voi mennä rikki pari otteeseen, mutta ei se mitään. Mä rupen tyhjentämään nyt noita... Näitä... Uhui hittu, kun tää menee jäljäksi nopeasti. Poria, koska täällä on aika mukavasti resurssia. Se, toi olikin jo se, mikä mä hajotin. Hajoan kohta. Mä en kato vieläkään oikein luota niihin alusporiihin sille, että tekee aluksen ja poraa sillä, kun... Niin tuntuu no, jotenkin... ne ei oo kovin vakait. Ei, niin tuppaa hajottaa sen aluksen aika nopeasti. Automatisoidut porat, niissä kyllä kestää vähän enemmän aikaa tehdä turvalliseksi näin, mutta ne on kuitenkin on turvallisia. Mm. Jollei sit sählää sen rotaattorin kanssa jotain. Niin kuin mietin ensimmäisen kerran. Tai muutaman ensimmäisen kerran. Kuten parissa videossa on näkynyt. Täältä voisit Assemblerissa käydä suoraan hakemassa noita... Niit... Steel plateja. Juu. No ei mulla läheskään kaikki edes mennyt vielä. Mm. Tää on harmi, että nää ei vielä toi, nuo conveyorit ei vielä toimi. Mitkä niinku johdat... Conveyorit vai? Niin. Oi, semmosiinkin. Minä tiedä oikeastaan mitä conveyor tarkoittaa. Eikö se oo conveyor? Joo. Se on niinku vissiin... Onko niinku konnektori tai tämmönen? No, conveyor belt ainakin tarkoittaa tommonen... Mikä toi on? Kuljetinhihna. Joku tämmönen. Aaaa! Elikkä se niinku... Et se on kuljetin tavallaan. Niin se kuljettais niinku periaatteessa resurssipaikasta toiseen. Niin. Onko se harmi, onko se ei toimi vielä, niin tota...
ei saa näistä nää poris niinku pistetty esimerkiksi suoraan menemään johonkin konteineriin ne resurssit. Uhuh. Kohta pitäis varmaan alkaa rakentaa solarpaneelejakin, että niitä rakentaa. Hyi hitto ne solarpaneelit, mihin onhan niitä rakentamista? Mitä on? Solarpaneeleja. Aa. Niis kestää niin saatanan kauan tehdä. Mut se on semmonen loputon resurssi. Tai siis toi loputon... Virralähde. Jep, mut se ei tuota paljon virtaa niinku... Ne ei normaalistikaan tuota paljon virtaa. Control panel. Katsotaan, on kaikki porat tyhjät. Oh! Oho, tuli pieru. Avaruudessa. Mietin nyt oikeesti, jos on avaruuspuvuus, kun piarresit siellä. Hyi saatana. Kotot saada henkeä, niin aukast... kuolet. Koitko saada henkeä avaruudessa? Hetki vaan.